Jare. Lossa Martti nyt tulee, päästäis mennä pyykään. Mä ostan jonkun alennuksessa ja sit mä joudun palauttaa sen, koska niinku koko ei oo hyvä. Niin saaks mä sen niinku uudelleen ostettua samasta alennuksesta, vaikka se olisi poissa se ale jo? Se on kyllä semmonen kysymys, mihin mä en tiedä vastausta. Yes! Mä tapain Yes! jonkun.